Jahas, täällä pari päivää vähän hotel life. Pikku irtiotto arjesta. Hyvät perät. Ei vaan näy kuin laukku edessä. Menneeköhän yhtä hyvin reissu, kun viimeksi oltiin täällä hotellissa. Jep. Minun sai pikku semmoisen raivokohtauksen. Täällä taisi menisi nyt paremmin. Joo, ihan hienon. Hienon näköinen hotelli on. Tässä sitten pari yötä. Joo, oh. PTV:llä jumpattu ja huomenna on huilipäivä ja perjantaina sitten lähdetään tuonne Colosseumiin vähän vedettiin morjesta ja siellä on sitten muistaakseni olisiko ollut selkään reeni. Katsotaanpa mitä siellä saadaan sitten aikaiseksi. Niin, tällä viikolla on ajateltu nää hiukset ja parta, niin katsotaan, kun leikataan loputkin karvat, että miten se vaikuttaa tuohon kondikseen, että nyt on muutama kuukausi näitä kasvateltu. Katsotaan, miten se vaikuttaa. No niin, siinä sitä on. Harmi, kun ei ole tuo mummo ennen elossa, niin voisi kehrätä lankaa, nostaa teitä, että villasuka. Tai ehkä villapai. Kato moro, nyt on karvat ajettu, on ne vähän ero. Jonkun verran lähtenyt, mutta vielä sitä varmaan väppelisi ainakin se 10-12 kiloa tuloa lähtemään. Suunta on oikea, vyötäröltä on 10 senttiä lähtenyt. Se on ihan hyvä, kaikki on aikataulussa, hyvä tullut. Joo, se olisi aamuarviset tehty, varatti porraskonetta ja varatti cross traineria. Siihen päälle sitten kuussari ja vielä niitä vatsoja. Nyt on mitään kello, vähän yli puolen päivän, niin kerkiin tässä loppupäivä jotta touhuta. En tiedä, kävisikö tuossa vähän shoppailemassa. Ei ole tullut käytyä varmaan puoleen vuoteen ainakaan. Joo, ainut miinus on tässä hotellissa, että ei ole aamupalaa kuin 8:30 asti, että nyt 7 jälkeen tuli sitten herättyä tuossa ja mentyy aamiaiselle ja siinä se ihan diettiohjelman mukainen aamupala 45 grammaa kuivapaino hiutaleita ja 50 grammaa proteiinia, vähän kasviksia ja hedelmiä. Mutta aamupala oli jo 8 maassa syöty, että sai sitten onneksi nukuttua vielä tuonne varmaan lähemmäs 12:30 vielä. Niin jaksaa sitten. Että ei mitään, loppupäivä rentoilua. Joo, tälle kun dietti menossa ja reissuun lähti, niin ne on oltava kaikki evät valmiiksi laitettukin pohjakuppeihin, niin se onnistuukin se homma, että ei oikein onnistu, jos lähtee joka aterialla tuonne johonkin ravintolaan turraamaan, niin siitä ei tule kyllä yhtään mitään. Nyt on taas kaikki lämpimät ruoat tuolla kylmälaakussa pusseissa ja kipossa sapana lämmitelty on tuossa hotellilla mikro. Siitäpä se kuluu, ei mitään heikkoa. Joo. Mikähän ei kiinnosta suomalaisia enempää kuin toisten ihmisten tuo yksityiselämä, niin tässä nyt ollaan semmonen kolmisen vuotta tuo mimmunkaan vähän noita luonteita hangattu yhteen ja pikkusen huonolla
menestyksellä. Olen nelisen kertaa ollaan erottunut. Nyt näyttäisi vähän, että ollaan saatu keskusteltu no, asiat sille mallille, että tästä voisi jotakin ehkä tullakin. Tai jos ei tule, niin saadaan nyt ainakin tämmönen hieno YouTube-video tehtyä muistoksi. En tiedä mitä mitä mieltä Mimmu on asiasta. Mitä mieltä Mimmu on asiasta? Pitää vähän Mikaa kouluttaa ensiksi. Kyllä se on, sinun pitää vähän kouluttaa. Ei enää tuu äitiäs opettaa. Oh, jospa tämä tästä. Mistä oot saanut noin hienon pai? En tiedä, joku podari antoi mulle tällaisen. Taisi nakata niitä varmaan 3 kappaletta jostain syystä. Näytähän ei oikein näy. No nyt näkyy. Voimaa on. Voimaa. Joo. Pari tuntia shoppailua tuolla Espoossa sellossa, ei tullut kyllä mitään ostettua, mutta parin tunnin keikka eikä edes hermot mennyt, niin ihan oikeastaan hyvää suoritus. Pitää ottaa kyllä välipallolla, alkaa olla sen verran kova nälkä. Joo, tuossa sellon aukiolla näkyy pari vanhempaa herrasmiestä shakkia pelas, niin harmi kun ei ollut kamera mukana, niin olisi saanut video. Oli kyllä jotenkin ei tuolla Savonlinnan kavulla ainakaan kukkas sakkia pelaa, niin oli kyllä hieno seurata jonkun aikaa siitä. Seurasin ja kysyin sakottaa kuvaan, niin otin puhelimella, otin kyllä pienen videon, laitan tuohon Instagramiin, mutta oli kyllä ihan siistin näköistä touhu. Pyytivät että tuunko pelaamaan, mutta en ottanut haastetta vasta, että osaan nyt jollain tavalla osaan kyllä sakkiin pelata, mutta nyt tosta tuo Taavitsaisen Vesku olla matkassa, niin olisi löyty papoille luukurkkuun, mutta nyt ei pystynyt muuta kuin kehumaan, että kaveri on kyllä hyvä pelaamaan sakkia. Siinä oli tämän päivän sakkisuorituksessa. Ei mitään, välipalaa ja sitten varmaan pikku levot. Joo, en ole 5 vuotta oikeastaan kahvia juonut, mutta nyt tuossa vajaa kuukausi sitten, niin ajattelin, että joku semmonen pikku täky oltava tähän dietille, että niin mistä saa vähän jotain mielihyvää, niin rupesin kahvia sitten juomaan, niin nyt saankin tuliasiksi tämmösiä erikoiskahveja, että näissä ei pitäisi kupillisessa olla kuin ihan yksittäisiä kaloreita, että katsotaan, maistellaan kunhan kerki, että niin minkälaisia nämä nyt oikein on. Että kotona joo, ja semmoista, se on oikeastaan kofeiinitonta murukahvia, että ainakin omasta mielestä maistuu ihan kahville, mutta joku toinen voi olla tietysti eri mieltä. Mutta joo, maistellaan kunhan keritään näitä. Sitten täällä näkyy oleva hotellihunnassa tämmönen Löfbergsin kahvimasiina, niin katsotaan minkälaista, minkäs mietä ne laitu. Espresso. Mistä tää lähti pierre? Tuosta. Katsotaan minkälaiset lirut sieltä saadaan laittaa. Ei perkele, siltä tuu kuin vettä. Tää minä laittanut vissiin tänne sitä kapseli. Tuossahan tuo on. Miks et saatana laittanut sitä sinne? Häh? No, katsotaan. Kokeillaanpas kohta uusta. No niin, sit ajattelin lisää tämmöstä tunaa vettä tuonne, niin ei ne tuosta kannen läpi, ne ei kyllä mene. Että nyt ne on kupillinen vettä tuolla lokerossa. Erehdyttävästi näyttää, että siinä ei ole kantta, mutta niin siinä vaan oli. No, kohta taas uudestaan kokeilla. No niin, siinä on Löfbergin koneen ohjeet. Laita virta päälle, laita kuppi laitteeseen. Käännä kahva ylös ja pudota kapseli aukkoon, paina kahva alas. Käännä valitsinrengas, kunnes nuoli osoittaa halutun juoman kohta. Käynnistä laite painamalla keskeltä. No,
Minun mielestä tuossa voisi myöskin lukea, että laita vettä tuohon koneeseen, vaikka se nyt periaatteessa on itsestään selvää, mutta periaatteessa se nyt ei välttämättä kaikille ole, ketkä on käyttänyt tämmöistä ihmehäkkyrää, mutta kuitenkin nyt siellä on vettä, nyt siellä on se kapseli, nyt jos ei onnistu, niin huhhuu. No, come on, come on! Hitaasti, mutta varmasti. Joo, siinäpä se taitaa olla. En tiedä, itse laittoin tuon yhden hermeessä taakse tuohon sekaan. En tiedä, minkälaisia nämä on nämä espresso, että miten näitä pitäisi juo, mutta maistellaan. Noniin, se olisi Löfsbergin espressot kupista. Katsotaan. Ja ihan paska. Sanotaanko näin, että ihan paska. Semmonen 1/5. On aika vahvan makuun, että kyllä tommonen peruskahvi, niin kahvikahvina ja sitä rataa. En kyllä jotenkin tuota niin. En henkilökohtaisesti tykännyt. Kyllä loppukuppi lähtee tuonne lavuaariin, mutta tulipahan testattu. Aamulla mietin tulla samalla masinalla jonkun toisen kahvi, niin se on vähän parempi, mutta tuota niin. Kyllä se normipannukahvi, niin se on kaikista paras. Vähän makeutusainetta ja maitoa siihen. No, jos nyt ei ole tää dietti, niin laittaisin reilulla kermalla, että silloin se kahvi on kaikkein paras. Mutta tuota, niin tää espresso, niin nyt ei mennyt kyllä valitettavasti jatkoon. Että nam nam. Joo, joku jos tykkää vähän tulisemmasta ruoasta, niin tuossa on hyvä vinkki, etenkin dietille, niin ei ole 30 kaloria, ei ole hiilareita ja suolaa tietysti aika paljon, mutta sitä nyt ei, tuota, niin, tätä ei hirveästi laiteta. Niin. Mutta joo, tuommoinen. Voittaa tuommoiset nuo rasvapaskamajoneesit kyllä ihan 100%. Että voipi käyttää ihan ilman diettejäkin, niin omasta mielestä kyllä äärimmäisen hyvä. No niin, lähdetään katsoa tuota, minkälainen se on tää vertisali. Tää on tämmönen, että ainakin ovet on lukos. Pitääpä laittaa tuota viestiä, että täällä ollaan pihoilla. Tästä olikin oikoreitti heti valmiina, ei tarvinnut hajottaa ikkunaa. No niin, eilen oli Hesarin kuvausryhmä paikalla, niin tänään on vähän erilainen. Nyt on Jyryn kuvausryhmä. Nyt on Voimaa on kuvausryhmä. Mutta silloinhan me on käynyt koko skaala, niin tota. Kyllä. Mutta tota niin tää on varmasti niinku hienompi homma, koska tässä pääsee reenaamaan. Joo, mitä mä sitten tänään jumppaan. Mä oon aamun lajireeneissä, kivennostossa ja muussa, ja nyt mä teen sitten jalan apuliikkeet päälle, elikkä hakkia, prässiä, reveseryperiä. Tuommoisia juttuja. Okei, eli se tänään jo herran, niin vetässä. Että joo, oli aamureenannossa. Kivet joo. Ja lastaus ja tuommoiset mentiin. Kyllä, kyllä. Tämähän kuulostaa erittäin ammattimaiselta. Pystyy tuplareeniä. Kyllä, tekemään. Kyllä, näin. No ei siinä mitään. Pitää käydä kamppeet vaihtelua, niin kuvaillaan vaikka tuosta salista semmoinen pieni esittely. Joo, mikä reeni sulla itsellä? Minulla olisi tänään selkäreeni.
Joo, onko voimaa? Voimaa. No niin, hyvä. No niin, ei olisi voitu paljon parempaa aikaa sattua, että rupesi just ysärit jauhamaan. Retroperjantaa. Meillä on ilmeisesti joka perjantai tämmöinen kuvio. Tää on paras päivä reenata. Kyllä. Ei mitään, katsellaan vähän, jos esittelet minkälaista laitteistoa tältä löytyy. Joo, käydään vähän läpi. Tämähän on niinku kaksitasoinen tavallaan tää tila, että tää alakerta on niinku tää peruskuntosali, löytyy nostopaikat, käsipainot, laitteet. Ja sitten tuo ylätaso on sitten niinku, se on pikkusen korkeammalla ja siellä on sitten niinku toiminnallinen puoli, siellä on strongman vehkeet ja periaatteessa sama varustelu mitä CrossFit-salita löytyy aika pitkälti. Ja sillä lailla. Se vaikuttaa aika paljon tähän tilan valintaankin, että saatiin niinku se toiminnallinen homma niinku omaan paikkaan, mutta kuitenkin että on niinku yhtenäinen tila. Joo, kyllä. Ihmiset joskus jännittää vähän sitä, että jos me painetaan tästä keskeltä salia. Niin monella salilla on kyllä sille just keskellä salia se kävelysuora, niin se on jollekin niin, voi olla ei, vähän ei jengi niin hirveästi ja sitten siinä niinku jengi menee sitä edes takaisin ja muuta, niin tuonne saatiin niinku se kaikki omaa rauhaa ja tämä sitten niinku omaa rauhaa, mutta kuitenkin ollaan niinku samaa tilaa, niin. Kyllä. Sillä. Mut tsekataan vähän mitä löytyy. Tämähän on niinku Hammer Strength ja Life Fitness on niinku pääosa laitteista, mutta sitten on suomalaista niinku käsityökamaa, sitten Kraftwerkia ja Goliathia ja tuommoista on sitten, mitä löytyy lisäksi. Siinä on muun muassa Kraftwerkin Seal Row, mitä teetin tänne sille. Joo, sillä saa kyllä yläselkää pitoin. Se on yleensä voimaliikkeenä hyvä. Sitten on Rokua tietysti kans jonkun verran, mutta penkit ja tommoset on pääasiassa Kraftwerkin ja Goliathin tuli tuo viimeisin penkki siitä ja sitten Leokonhan meillä on kaikki käsipainot sitten täällä. Ne on 60 asti tuossa ja sitten on Roguen noita hex-painoja ja sitten muutamat pystyy toiminnalliseen reininkään. Joo, ne ihan ei jyryläisille 60-set riitä, mutta näin teillä miehillä riittää vallan mainio. Se on ihan totta. Joo. Ja mehän pääsisähän pyöritellään noita lattiaa pitkin, tehdään niistä toiminnallista. Mut joo, kyllä sitä tuolla Pirkkalassakin, jos näitä treeniklubilla taittaa just 60 jolla, niin kyllä se kun joku yhden liikkeen tekee alle vaikka rintaan, niin riittää se 60 oikein. Joo, kyllä, kyllä. Mut tosiaan tässä on sitten vapaapainoaluetta jonkin verran. Siinä on kolme tuommoista räkkiä ja pari ständiä. Ja sitten tuolla nurkassa on niinku sitten siellä on Sanna. Täällä Sanna. Kyllä. Ja siellä on meidän PT täällä. Ja sitten on vetopaikka niin kuin tuo nurkka. Että siinä on pikkusen erilaisempi tuo alusta. Että joo. Se ei pomputa sitä tankoa. Muut nostoalueet on tuota paksua kumimattoa, mutta tuolla on sitten ohuempaa ja vaneri keskellä. Niin siellä pystyy sitten vetoon. Joo, tuo on kyllä tärkeä, etenkin käsipanoalueella, että se on tuo paksu matto. Että olen joskus käynyt semmoisellakin salilla, en nyt mainitse nimeltä, mutta niin ollut se ohkainen kumimatto tuossa käsipanoalueella, kun ei sitten kärsi niin kuin, ei niin kuin yhtä puuttaa sitä. Niin. Olen minulta 60-vuotiaana ajeluttanut Tampereelle oijottavaksi, kun se menee. Kun se kun tipahtaa sopivassa kulmassa tuohon, niin sitten se menee se kahva siitä. Se on joku amatööri, ei ole oikeassa kulmassa niin, puuttaa sitä. Kyllä, kyllä. Joo. Joo, ei mitään. Se on Goliathia, on nämä brässit ja hakit. Ja me tykkään näistä helvetistä. Joo, nämä on kyllä jykevää tekoa. Että joo, jos hakki voi olla niin kuin, en tiedä voiko se ikinä olla oikein miellyttävää, mutta että jos se voisi olla, niin se olisi tällä hakilla. Niin. No meillä on varmaan, voisi sanoa Jyrylä, ehkä yksi Suomen epämiellyttävimpiä hakkeja. Tai ne on ainakaan ikinä niin ilkeämpään tavan. Kilpaileva hakki voisi olla Tampereen keskuspaloaseman hakki, se on pystysuora. Joo, kyllä. Se on niinku brutaalia. Sitten on pittejäkin pari kevennetty, tuo laitteellisi ja sitten on Kraftwerkin raskaampi sitten, joka menee suoraan. Onko teillä jyrylä tullut? Ei ole tullut. Itse asiassa oli Toni vähän laittanut tuohon reeniohjelmaan, että yksi pakaraliiketehtävä, niin tuolla Pirkkala-salillahan olisi tuo, mutta en ole ilennyt mennä vielä kokeilemaan, mutta varmasti ajaa asiassa. Kyllä. Tässä meillä on normaalisti niin sellainen lounge, mutta nyt ei saa piettää pöytiä ja tuoleja, kun ei oikein saa kannustaa. Täällä etelässähän on ollut semmoinen pandemia käynnissä, joka jonkin verran kuullut siitä, mutta ei ole vielä tuonne meille päin ihan tietokiirinen. Täällä on ollut semmoinen, joka on vähän hankaloittanut tätä hommaa.
tässä on normaalisti enemmän pöytiä ja tuoleja sitten. Kyllä, kyllä. Semmonen kuvia. Sitten jaha, on... sit noustaan tänne alttariin. Joo. Täällä on pari nostopaikkaa sitten lisää. Täältä löytyy sitten taulut ja kellot, jos haluaa oma reeniä sinne laittaa. Ja. Tää oli vähän semmonen alussa tietenkin pieni riski jättää niin kuin näin paljon vapaata tilaa, missä ei ole harjoituspaikkoja. Sitä ei ikinä tiedä, että miten jengi niin kuin ottaa sen, että käyttääkö ne sitä, tekeekö sitä toiminnallista harjoittelua ja näin, mutta täällä se on kyllä toiminut, että täällä on niin kuin, joskus voi olla tilanne, että täällä on jopa enemmän ihmisiä kuin tuolla alatasolla. Joo. Että tähän jätettiin just tätä tilaa, että pystyt tekemään kävelyjuttuja, niin kuin jätkätkin tuolla tekee ja muuta, että pystyt tekemään farmeja, jokea, pystyt tekemään rekavetoja, simuloimaan ja muuta. Joo, kyllä se tuollainen nykyään tuollainen toiminnallinen harjoittelu, niin kiinnostaa kyllä ihmisiä paljonkin. Joo. Se on, ja se on semmoinen, mitä itsekin on aina tykännyt tehdä sen perusreenin ohessa. Ja sit varsinkin nyt, kun on sitten noita vahvamieshommia käynyt, niin sen kannalta varsinkin, niin se on vähän niin kuin oltava tämmöinen tila, että pystyy jotakin tekemään. Kyllä, kyllä. Mutta tämähän ei missään nimessä ole niin kuin sali mulle. Että me yritän tää tietysti, että aina kun jotakin hommataankin, tai viimeksi kun hommattiin, niin sitten tehdään sillä, että asiakkaat saa äänestää. Joo. Me kerään niin kuin lappuja, saa jättää, minkä laitteen toivoo, se laite, mikä saa eniten ääniä, se hommataan. Että kyllä, kyllä. Tuo on hieno juttu. En ole kyllä missä salilla aikaisemmin tuommoisen törmännytkään. Tai me hommasin silloin itse asiassa kaksi eniten toivottua. Just Bootybuilder oli toinen ja sitten Ski Ergo oli toinen. Niin ne hommattiin. Ja sitten kun vietään seuraavan kerran äänestys, niin sitten taas mikä eniten toivotaan, niin se hommataan. Että kyllä, että kyllä. Se palvelisi sitä niin kuin kävijöitä mahdollisimman paljon. Niin, kyllä. Joo, nurmikko on tuolla ja katossa pari köyttä ja tässä on levonvetotankoa vähän pitempään. Ja. Täällä voi sitten veivailla kaikki sykkeen nostoa tai voimisharjoittelua. Meillä on kilpailevia crossfittareita, reenaa täällä ja kaikenlaista porukkaa. Kyllä, kyllä. Ja sinulla oli itsellesi oli taas viime vuonna, oliko ensimmäiset voimamiskisat nämä? SM. Suomen vahvimmat. Oli joo, se oli mun eka voimamieskisa ikinä. Että. Ja sijoitus taas, oliko neljäs vai muistanko väärin? Olin omassa sarjassa viides, että viis, okay. Pääsin finaaliin kuitenkin, että sillä olin tyytyväinen. Että. Joo. Nyt sitten elokuussa uudestaan. Kyllä, kyllä. Tänä vuonna katselin sinne on noita vanhoja konkareita, ainakin Hartikaisen Janne oli ilmoittautunut, juu, että pistää joo. Varmasti tuota normille kampoihin. Ihan varmasti joo. En tiedä monesko comebacki Jannelle on, mutta siellä on varmaan se lajiosaaminen jos sillä tasolla, että kyllä. Kyllä varmasti hyvin pärjää. Joo. Mutta tämmönen mesta, ja tämähän on nykyisin niin, kuin, niin sanotusti klubi tämä sali, millä nimellä sitä nyt haluaa sanoa, mutta että me sitä mukaan uusia jäsenyyksiä jaetaan, kun joku irti sanoo. Että, niin, okei. Okay. Sillä me yritän taata sen, että tämä sali on alun perin perustettu sillä ajatuksella, että täällä olisi niin kuin aina toimivat vehkeet, ikinä mitään ei ole rikki, että kaikki jos tulee jotain, se korjataan heti, se hoidetaan. Aina olisi siistiä. Ja sitten, että mikä on täällä päin monilla salilla ongelma, niin aina olisi tilaa reenata. Niin tavallaan sitten, kun se on rajattu se asiakasmäärä, niin sillä taataan se, että se lupaus pystytään niin kuin pitämään asiakkaille ja näin. Et se on kiva tulla salille, kun sä voit tehdä sen reenin, mitä sä oot tulossa tekemään. Niin, kyllä. Just itse kaveri sanoo vaihto tuolta PTVltä tähän Siusalille. En nyt halua PTVltä missään nimeltä mitenkään Mustamaalta, mutta se vaan meni niin ruuhkaiseksi silloin 4-6 aikaa iltapäivästä, että ei vaan yksinkertaisesti sitä reenamasta mä en ole sitä tulla mitään. Että joo. En tiedä, liikaa aina liikaa. Joo, että se on lähinnä tässä, mitkä nyt voi itse luokitella niin kuin saman alueen saleiksi, niin just kun se ongelma on ollut aina se, että sitä porukkaa on niin paljon, niin sitten me ajattelin, että me haluan tehdä erilaisen. Joo. Että me haluan tehdä semmoisen, että se pystytään takaan tämmöiset jutut, ja niille, jotka arvostaa sitä reenitilaa ja muuta ja siisteyttä ja tämmöistä, niin tämä on sitten niille. Että sillä lailla. Se on semmoinen sali, missä minä itse haluaisin reenata, niin sitä on helppo tehdä sen. Helppo myyä muillekin sitten. Niin. Joo. Tuolla oli vielä jotain noita aerobisia laitteita. Oli jonkun. Täällä on sitten näitä niinku... Mitäs häkkyreitä nää? Eikö nää on noita soutulaitteita, mutta ne on vähän väärässä asennossa luonteessa. Se on tuota soutulaitteita tuossa muutama ja sitten on tosiaan tuo Ski Erkki,
Joo. Ja sitten tuota... Vattipyörää ja mitä... Asautti ja sitten on vielä tuo paikerkki tuota niin... Kyllä, kyllä. Niin, niin. Taisi olla parikin kappaletta porraskoneita. Joo, siinä on niinku kardiolaitteet. Nää on vielä vähän hassussa järjestyksessä, kun täällä pitää taata se 2 metrin turvaväli. Että niin, kenenkään ei olisi pakko yli 15 minuuttia olla alle 2 metrin etäisyydellä toisesta ihmisestä, niin siksi joudutaan kaikki vähän niinku hajauttaa. Okei. Okay. Mut joo, tilaa on kyllä hyvin. Joo. Ei mitään, eikä ruveta lämmittelemään, niin en mä ihan paskan jahnaks tän. Joo. Mitä me tehdään? Pyöräillään alakkuun. Mietä ottaa tuota porraskoneetta sitä on, niin ei oo tuolla kotipuolessa mahdollisuus tehdä. Niin. Mitä ottaa kans? Me otan ne, pelaa vaan niitä jalakoja, sä lähtee vaan selkää. Ja... No niin, lähetänpä siitä sitten ottaa lämmin. Viimeinen lämmin. 3x6 on tämä päivä. No niin. Rauta. Sanoit äsken tuossa, että suunnittelet tällä hetkellä ainakin itse noita reeniohjelmia, niin, tuota, niin minkälaisella systeemillä reenat? Saanko miten usein lajeja? No nyt, tota, siis nyt on niinku ton Paasun Paavon kanssa niitä katsottu noita lajeja siihen matkaan, niin nyt tulee lajeja oikeastaan niinku joka reenissä. Okei, joo. Aikaisemmin se on ollut silloin, kun itsekseen tein, että se oli aina se yksi lajireenipäivä oikeastaan viikossa. Joo. Muuten ihan perusreeni. Teettekö nyt sitten yksi laji vai kaksi lajia per reeni vai? 1-2. Joo. Ehkä tälle jälkikäteen miettii, niin itsekin tuota, niin olisi ollut ehkä ihan viksu kokeilla tuommoista syystä. Itselläkin oli se 1-2 lajipäivä ja siinä vejettiin se 4-5 lajia, niin ei välttämättä ehkä palaavu siitä, että... Juu. Tuota, niin. Mut se on... Se menee ihan hyvin sillä tavalla, niin kuin varsinkin alkuvuosit on tehty, että me on mennyt sitä omaa verkkovalmennusta, sitä legioonaa tehnyt muiden kanssa, saa sen perusvoiman hyvin sieltä. Joo. Ja sitten se laji on ollut siinä kerran viikko, että se tatsi pysyy, mutta nyt on sitten kiva, kun kisat alkaa lähenee, niin tuua nyt sitten enemmän niitä siihen. Että... Niin, totta kai. Ja tuntuu ainakin nyt niin kuin hyvältä, että on hajautettu tollain. Että... Joo, kyllä se kisaa kohti pitää niitä lajeja tehdä, että niin. Ei vaikka olisi miten voimaa ja et osaa niitä lajeja tehdä, niin ei sitä etu. Kyllä, juu, just näin, että saisi sitä tatsia niihin enemmän ja sitten ehkä semmoinen niin kuin voimataso ja ylläpitävämpää sitten se perusreeni. Että tää on, me vaan 2500 tänään tuohon 3-6, se on mun maksimisarja, mitä mä oon ikinä sillä saanut. Joo. Että tuota, nyt on lajireeni alla kivennostettu, mutta en tiedä vaikuttaako siihen, mutta sitä meillähän yrittää. Me yritän pitää sen tason, minkä me on joskus saanut. Että joo, kyllä. Nyt näillä ohjeilla. Ei mitään, lisää levyjä ja töihin. Kyllä. Se on nyt sitten ensimmäinen työsarja. Voi olla, että on vielä lämpö, ainakin pyritään siihen. Katsotaan. Katsotaan, miten käy. Kolauksesta. Lasketaan vaan ja jos voimaa on, niin sinne kympin nurkille mennään. Jos voimaa on. Yksi, hyvä. Oho, rupesi se kovisemman, kun rupesi peteilemään. Pat lisää. Joo, pistetään lisää. Kuusi pitäisi tulla, jos jää pohjaan, niin jääkö? Joo, ei me ole ruveta tuota, näin pienellä painoilla jeesalle pätkää. Omilla vaan kaikki. No niin, ja tiukasti. No niin, täysin vaan. Puol väli. Anna vaan, pari vielä. No niin, ja viimeinen. Tänä vaan. No niin, ensimmäinen setti alla, pari jäljellä. Tulee lopukin. 120 ja eka työsarja. Me on tällä ehkä jotain kolmosia joskus tehnyt, ehkä. Nelosen kun teet, niin se on salirekordi. Otetaan koliseen kuin yksi. Noni, annahan mennä. Vedä vaan. Vedä vaan. Mennä vaan. Mennä vaan. Vielä, vielä. Joo, ja vielä vaan. Hyvä. Zero reps. No lift. No lift, 3 punaista. No
No niin, toista settiä tuli. No niin, täysiä rupeaa lämpenee. No niin, polveli. No niin, pari vielä. Kunnolla. Ja viimeinen. No niin, ja kunnolla sieltä. Tänä vaan. Tänä, tänä. Sitkeä äijä, sitkeä äijä. Yksi kutonen vielä. Yksi vielä. Sarja numero 2. Nyt on semmonen rest pause, että ei kannii muuta kuin tulleen pistosta se kahuilija. Juu. Sit loppuun. No niin. Ei muuta kuin vanhaa vauhtia siellä. Yes. Noin, noin ne vaan. Sieltä vaan, sama rytmi vaan. Vedä, vedä. Vedä, vedä. Pikku tekniikka vaihos, niin sehän rupes poliiset tuonne rauhoille. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Ja nyt anna vauhtia sille. Vedä, vedä! Vedä, vedä! Heti vaan! Ja heti! Joo, joo, kaksi vielä! Ja kerran. Yes. Oli hyvä. Joo, sen verran. Mun täytyy antaa. Täytyy nyt myöntää kaikille, että silloin kun me vedetään tällä kisaa, niin se kyllä kolisee yleensä tänne. Että tänne näin, että Mikalla on kyllä puhtaat vöö, kun se tulee tähän litteenpään osuuteen, niin siihen saa kyllä vetää. Hyvällä omatunnolla voin myöntää, että ei ole kyllä tuo liikkuvuus se paras osalo itse. Voin senkin takia vähän jaupajaksi. Mutta hyvä liike tämä on sillä. Itse tykkään paljon tästä. On kyllä, että no on meilläkin silleen salilla pystyy värkätä noista penkeistä, mutta tuota niin tää on hyvä, kun tässä on tää jalkatuki. Niin nimenomaan joo. Siinä saa oikeesti silleen vähän niinku ryskää, että kyllä. Itse ainakin omasta mielestä niinku selkäreinissä noissa kulmasauvuissa, niin niissä pitää sitä painoa käyttää, että tuota niin pikkusen silleen ryskääkin, että kyllä. Ehkä nuo taljaliikkeitä tuommoista vähän enemmän sitten tuntumalla. Kyllä. Ja sit se aukeaa se lapaakin, kun siinä on vähän sitä painoa niin kuin tässäkin, että sen oikein tuntee, kun sen repisit. Joo, kyllä. Ei mitään hyvää laita. Joo. Oliko, onko tässä vielä lissi? Tässä oli setit valmiit. Seuraavaksi joku ylhäältä tuleva lihasti. Yes. Katsotaan, mitä laitteita tuossa tarjolla. Hakit taputeltu, mikä se on seuraava asia? Rässi. Joo. Ei mitään, siirrellään levyt rässiin ja ei kun mennä. No niin, SST-tä mennään. SST-tä, 4x5 klusteri 15 sekunnin palautuksella. Että kaksi sarjaa tehty, että nyt alkaa niinku kolmas vitonen. No niin, nyt joutuu vähän vetämään sitä jo. Sieltä. Mennä vaan. 15 sekkaa tauko ja sitten viimeinen vito. Muutaman nätin tosta jos saisi viimeiset. Alkaa vaan. Alkaa vaan hyytyä. Pistehän. Vedä. Just noin. No vauhtia sille. Kaksi huupua enää. Vedä viimeinen. Joo.
paino sattuu ihan jees. On viimeinen nyt jää pikkusen silleen vajaksi. Meneekö nyt kaikki liikkeet niin samanlaajia, että sulla on ensimmäinen siinä alla kuora ja sit sä otat tommosen? Ai mitä, että? Meneekö kaikki liikkeet nyt tälleen suunnilleen samalla lailla? Että... Tää on aika monimutkainen, että kaikissa periaatteessa liikkeessä on erilainen SST-tekniikka. Tähän on sellainen kurssi ensin, mikä pitää käydä, jos opetetaan se, opetetaan se metodi. Tämä oli on-ramp-kurssi. Niin... Joo, kyllä sitä Tonilta sai muutaman kerran kysymyksen, että treeniohjelma, että mitähän tässä pitää tämä tehdä. Tämä tarkoittaa. Mut joo, tässä liikkeessä on esimerkiksi 4x5 ja 15 sekunnin huililla, sitten on pari minuuttia huilia ja sitten on toinen 4x5, että pikkusen pitää painottaa pois. Toi on hyvä, kyllä tuon on itse käyttänyt myös tuota samaa systeemiä noissa verkkojutuissa jonkin verran. Se on hyvä, se mahdollistaa paljon toistoja isolla painolla. No joo, kyllä. Periaatteessa. Ja sitten ehkä tälleen dietille, niin tämä on kuitenkin vähän niin kuin mennään jopa aerobiseen puolelle sille, että niin joo. Saa kyllä sitä tuota, niin kulutusta sinne samalla. Joo, mutta se on ainakin oman kokemuksen mukaan pitkään tehtynä aika niin kuin raskas soutuneen sillä lailla jotenkin, koska sarja on kuitenkin aika pitkä aina. Niin sit kun sä teet sitä pitkään sitä juttua, niin huomaa ainakin itellä, että siitä alkaa niinku kaipaa jostain. Kyllä se varmaan niinku hermostollekin ankara just. Niin, joo. Mut tuota niin just kysyin Tonilta, että vaihdetaanko milloin tyyliä vai mitään, niin sanotaan, eiköhän tää tällä SST-tekniikalla mennä kisaan asti, niin sit mennään. Joo. Itellä on helppo, että ei tarvitse lukea lapusta mitä tehdään. Kyllä. Se on silloin simppeli. Tommonen on hyvä valmentajana, niin kuin sullekin Toni, joka myös niin kuin etsii sitä uutta tietoa itsekin. No joo, hänellä on ollut 3 vai 4 eri, tuossa on että kaikki aika omalla tavallaan huippuvalmentajia, niin on saanut imettyä sitä tietoa, kyllä, että voisin väittää, että no, aina nyt huono lähteä muihin vertaille, mutta niin kuin Suomen tasolla niin varmasti yksi pätevimpiä valmentajia. Joo. Ja aina kun on viimekin vuonna ollut SKL-kisossa 2 ensikertalaista, niin kuin hänellä kisaamassa, niin molemmat oli niinku kyllä kondiksessa, että oli niinku niin kireeksi revitty kuin pystyy. Joo. Ja toi on just, että siellä repussa on sitä arsenaalia niinku siihen reenaamiseenkin, niin se on tosi tärkeää, että pystyy antaa sitä varianssia, että löytyy niinku vaikka just sulle hyviä ja joo, näin poispäin. Kyllä. Sehän on tärkeä. Hyvä. Joo, lähdetään katsoa sinun rässisarjan, niin vielä taas sen toisen 4x5. Vittu, me yritin kaikkea paskaa puhetta pitkin tästä. No niin, mennään samalla löylyyn. Tämä me otan sitten ihan puhtaasti takaketjulle, eli tosi leveällä jalanasennolla, tosi kovilla kulumilla. Joo. Me saan sen sinne, kun hakki menee taas ihan puhtaasti sinne eteen, niin tämä saa mennä ihan sitten tuonne taas. No joo, ja melkeinpä enemmän noissa voimishommissa sitä takaosastoa tarvitaan. Kyllä. No niin, sitten kun töitä. No niin, täsi vaan. No niin, kunnolla nyt. Tänne vaan. No niin, paina vaan. Oli kevyyttä. Vähän sarjan makua. 3 kasia. Eka on tehty. Tulee tuota niin. Joo, parissa saa tehdä jo vähän töitä. Kyllä. Mut joo, siinkin otat aika syvästä tuon tuota rässi, että sitä on omasta mielestä ilo katsella. Aika moni tekee hirmu lyhkäisellä liikeradoilla, että vaikka sen periaatteessa tekisi etureilläkin, niin itse siltikin suosit se otetaan niinku aika syvästi. Kyllä. Totta kai se väkisin vähän sit pakaralle karkaa, mutta haittaako se välttämättä mitään? Ei, ja sitten just kun sitä tehdään tälleen, niin kun kysymys on siitä ponkkanivelen liikkeestä, niin sitten jos se jättää lyhyeksi, niin ei se liiku sen enempää kuin tuo polvinivel. Niin, kyllä. Se on vähän pakko viiä sinne, että se tulee tänne se pitkä liike, jos sen haluaa perseeksi. Jos joo, haluaa perseekö tykkiä hevosella, niin se on tehtävä. Kyllä, ei mitään, 2 kasia jälleen. Joo. No niin, sit pitää tehdä jo vähän töitä. No niin, tulla vaan. Ulveli.
Noniin, kevyempi kuin äsken. Pari vielä. Työnä vaan! Ja viimeinen. Sitten töitä. Ei jää välille. Työnä vaan! Hyvä. Sehän kääntyy voiton puolelle. Enää yksi. Joo. Pyramidihommia. Se on tultu alas ja lähdetään takaisin ylöspäin. Elikkä... Mikäs tauko tässä välissä? Tämä oli 15 sekkaa. Noni. No mennä vaan. Mennä vaan. Anna vauhtia vaan sille. Noin. Vedä, vedä. Hyvä. Ja sit puolen minuutin tauko. Eli ensin tullaan alas. Aina vetää niin monta toistoa kun tulee. Ensin tauko 45 sekuntia, sit 30 sekuntia, 15 sekuntia ja 5 sekkaa. Ja sit takaisin ylös. Kuorma pysyy samaan. Eli nyt on puolen minuutin tauko, vedetään maksimit, sitten on vielä 45 sekunnin tauko ja kerran vielä maksimit. Ei hirveää romua tarvitse tässä käyttää, vaikka voimaa on. Vedä, vedä! Viimeisiä mennä, nyt vedä! Hyvä. Ja sitten 45 sekuntia. Joo, siinä tulee sarjan pituudeksi suunnilleen se reilu viitisen minuuttia. Koko se. Vähän rupee puuskututtaa, mutta... Hyvä. Sitten kaikki pihalle, mitä on. Mut helppo suorittaa, koska... Alle 10. En kyllä jättä. No niin. Vedä, vedä. 4. 10 meet vaikka väkis. 6. Jatka vaan. Jatka, jatka. 2 puuttuu. Hyvä. 9,5. Ihan hyvä, kun startissa oli 12 oli lähdössä ensimmäinen sarja. Joo, kyllä sinä sitten kerkee aina ylöspäin menee pyramidin ihan hyvin palautu, että saan tuosta ja sitten takaa. Se on mentaalisesti ihan kiva tehdä, että kyllä. Lähdetään loppuun. Hyvä. Joo. Mitäs seuraavaksi? Seuraavaksi taas aloittaa joku ylhäältä tuleva liike. En muista minkälainen systeemi siinä oli, mutta selostellaan sitä mukaan kuin tehdään. Selvä. Mulla olisi vielä yksi. Matapakin pressi. No niin, sieltäkin jo huilannut sinne. Palaa hyppikoneessa. No niin, äsken oli parempi kuin ensimmäinen ja viimeinen on paras. No niin, ja 8 pois. No niin, töitä nytte. No niin, pane vaan. Puoliväli hyvin liikkuu. No niin, sit töitä. Sit pitää tehdä töitä. No niin. Työnä vaan. Se oli hyvä. Ekasarjan perusteella näytti, että ei, nyt ei kyllä tule millään, mutta niin vaan taisteli kaikki täytä. On niin brutaali tuo hakki, että vaikka näitä sarjoja tulee alle, niin voimat vaan palautuu, kun kuluu enemmän aikaa tuosta hakista. Se on jotenkin niin raaka. Kyllä. Hyvä. Mitä seuraavaksi? Reverse hyperis. No niin, sitten alkaa vähän helpottaa. Kyllä. Joo. Minkälaista protekki? No, tässä on meitä remmoa. Tää on sen verran tahtoinen. Pojat nyt alkaa säätämään tässä ensin. Aina niin säätämisessä. No nyt on tuollainen kahvo. Tämmösiä osaa jyrkästi. Tämmöstä osaa käyttää, kun se on kulunut. Joo. Heti tuli paljon kotoskuin viikis. Eli ensin maksimit suorana, sit stoppi ja hidas, sit neka ja sitten... Mitä puolustuu tulee sinne?
Jotain pattia ihmeellisiä kasvanut tonne. Kaksi tähän vielä. Purista, sinne. Hyvä. Yes. En tiedä, olisiko tähän saanut koskaan. Oliko se siinä? Se oli siinä. Hyvä, hyvä sitten. Siitä tää semmosena niin sanottuna palauttavana liikkeenä, mutta tuota, niin sopii kyllä ainakin omasta mielestä myös erinomaisesti niin takaketjun voimaliikkeeksi. Juu, voihan sellaista, jos on enemmän liikkeitä sinne taakse, niin sittenhän se voisikin olla. Mut kyllä minä mieluummin yritän viettää tässä, että vähemmän liikkeitä, mutta sitten tehdään kovaa. Niin. Joo, ei kun kokeilemaan, siihen kun lyö tuommoisen paljon parisottaa kiloa, niin pitäisi ruveta jo perseosastolla vähän tuntua. Tuo perse, eikö tykkiä ehdolla? Low row ja 10.3. noin 10 sekunnin tauoilla. Ja 15 sekaan suunnilleen. 15 sekaan. Montako nyt tehty? 5 on takaa. 5 on jäljellä. 5 jäljellä. Hyvin on kyllä kiristynyt roppa. Tää muistan jotakin aikaisempia videoita. Noni. Noin. Vielä pari sarjaa jäi. Aika hyvä kuvakulma tässä. Montahan jäljellä? Yksi tai kaksi sen nomor. Tai kaksi jäljellä. Taas pari vaikka siihen. Joo. Näyttävä sisääntulo. No. No yksi vielä ja viimeisellä raavitaan sitten kaikki. Sitten kaikki mitä tulee. Moro. No, tässäkin me yritetty, että noita kaikki sarjat mahdollisimman puhtaasti, että tuota. Joo. Osa liikkeestä on mennään vähän ryskemmällä ja osassa sitten pidetään se tuntuma. Voimamies taustan huomioiden niin on kyllä siistiä on kyllä tekeminen. Mut voin sanoa pari vuotta sitten se siirtyminen, niin ei ollut helppoa siirtyä se siistimpään. Noin, nyt anna mennä vaan. Sieltä vaan, loppuun asti. Joo, anna mennä vaan.
Mitä selkäliikkeitä oli semmoisia, mitä vahvimmissa aikana tuli tehtyä? Ei varmaan tätä. No suoraan sanottuna, no ylätalja oli semmoinen, mutta sekin meni sitten, niin voisi sanoa, että ei sitä tullut niillä latseilla revittyä, että sitä vettiin niin kuin... No, tehtiin ylätaljaa, ei latseilla. Niin, tehtiin ylätaljaa. Että... Mutta tosiaan silloin 2,5 vuotta sitten siirryin näihin bodyhommiin, niin alkuun se oli niin kuin jäätävän vaikeaa niin kuin yrittää se tuntuma eillä reenata. Että oikeastaan voisi sanoa, että nyt vasta niin kuin viimeisen puolen vuoden aikana niin kuin selkäreenitkin oikeasti niin kuin ruvennut menemään sinne perille. Että niin sen on kyllä huomannut, että selkä on niin kuin ruvennut sitä leveyttä tulemaan. Joo. Yksi mikä on huomannut, no aikana itse kun opettelin reenaa selkeästi, kun yrittänyt opettaa muita, niin kun oppii sen venytyksen tekemään, niin sieltä jotenkin oppii sitten hakemaan myös vähän sitä supistusta. Et sullakin näkee hyvin, kun sä teet, että se hienosti venyy se lapaaksi, se aukeaa. Niin joo. Että se varmaan menee kyllä pirttiin nykyisin. Että... Joo, kyllä se aikoinaan jo Viikingin voimaoppaassa luki, että pitkä liike, iso lihas. Restin pistonille. Kyllä. Miten sitten miten paljon nykyään on sitten mukana perusliike? Vääkö esimerkiksi maasta? Itse asiassa nyt en ole vetänyt varmaan taas moniin kuukausi. Minä tuossa viime syksynä olin aika voimissani ja en ollut edes maastavetoa reenannut, mutta minä kaveri vähän tuossa yllytti, että no kokkeli nyt paljon sitä nousit. 3 ja 10 vei ja se oli tosi helppo, mutta niin olisi varmaan sen 3.30 raakavetopäivä ollut, mutta minulla sitten ritsahti tuosta häntäluun päältä, olisiko joku kalvo ritsahtanut tai joku, mutta se oli varmaan 1,5 kuukautta sitten kipeänä, että se vähän rajatti reeniä, mutta en ole sen jälkeen rakentanut. No onko tullut semmoista sitten, niin kuin, nyt kun mulla esimerkiksi on kyykyt jätetty pois nyt ennen kisoja, niin sitten kun sitä kyykkyä ei ole, niin sitten tavallaan vaikka tekisit kuinka lujaa se reeni, niin se ei tunnu samalta. Niin oireilitko itse sitä silloin, kun jää pois tuommoiset, niin vaikka sitä vetoa nyt ei ole joka reeni? Niin tuntuuko susta heti, että sä saat niinku hyvän reenin tehtyä myös niillä taljoilla vai jäikö semmoista niinku... No kyllä sen saa niinku hyvän reenin ja sitten kun tiedostaa sen, että minulla on siellä selässä on sitä paksutta, että sitä maastavetoa nyt ei välttämättä ollenkaan tarvi, niin sitten pitänyt keskittyä siihen, että saadaan sitä latsia sieltä leveämmäksi. Niin kyllä. Kyllä sen niinku saa noilla talja- ja soutuliikkeellekin saa tehty ihan kovaa selkäreenin tai jos ei saa, niin sitten on ehkä siinä tekijässä enemmän mikään. Että... Ja varmasti se on just niinku... Järkevää tehdäkin tollaan, lähinnä myös tarkoitin sitä, että on niin kuin mentaalisesti ollut sillä, että se ei aina tee niitä raskaita, mitä on aina tottunut tekemään. No ei, kyllä se on silleen osannut asennoitu, että tämä on, niin kuin, kehon muokkasta, kehon rakennusta, kyllä. Että ei niin kuin voimailu. Että kyllä. Alkuun se oli kyllä hankala. Että. Joo. Mutta kyllä niin kuin joku jalkapäivä, että on siinä yleensä aina on kyllä jonkunlainen kyykky, että nyt oikeastaan on kyykännyt aika paljon sillä SSP-tankolla. Niin onhan sulla kova kyykyt tosiaan ollut. Kyykkyjä oikeastaan joka reenissä on, että jalkareeni ilman kyykkyjä ei ole kyllä mitään. Just näin. Joo. Oliko tämä viimeinen liike sielläkin? Vielä olisi yksi liike, musta mikä. Taisi olla taas seuraava, kun ylhäältä päin tulee, mutta siinäkin on tämmöinen yksi vaan pitempi setti, että katsotaan kuvaillaan se vielä tuossa. Yes. Viimeinen liike. 10 sekunnin rest-pausella niin kuin jatketaan, että toista ei tule enääkö yksi, eikö näin? Annetaan Tryonille nyt mahdollisuus. On ne hyviä kahvia. Pasi, nyt jotakin konssituotteita, T-painetaan jotain. Viimeistä liikettä. Vedä. Oh.
tähän loppuu sitten tämä hauska. Last set, best set. Tämä on vielä se 11 set. Se oli siinä. Joo, et kyllä tykkää niinku... En ehkä tykkää, jos ensimmäisenä liikkeenä tein jonkun raskaan ylätalia, niin silloin tykkään tehdä tommosella normikahvalla, että saa niinku... Siinä on kuitenkin aika raskas paino, niin saa remmit laitettu, mutta... Sit kun on muutama selkäliike alla, niin... Kyllä näillä saa niinku... Helvetin hyvää tuntuma siihen tuota selkää, että niissä on aika optimi se kulma tuossa. Joo, se näppi pitää siinä ihan hyvin, kun se on niin muotoiltu se. Kyllä, ja sitten siinä jotenkin on nuo kahvojen kulmat on sille, että siinä saa kyllä rutistettu niin tosi hyvin. Vaikka se onkin hauis kahvo. Ja hyvin tuntumainen on selkä. Mutta on, sitä jengi käy... Vaan varmaan tuonne hauiksi. Kyllä, tietenkin käyttää sitä selkäliikkeisiä paljon enemmän kuin hauisliikkeisiä. Joo. Mutta kahvoja. Kyllä, ei mitään, pari settiä vielä pohkeita tuossa. Niin. Sitten se alkaisi olla reenipaketti. Siitä ei ressiä, koska pohkeilla ei kisoja voitu. No näin, on se näinkin. Hyvä. Jep. Kulki ainakin itsellä reeni ja hiki irtos. Pertilläkin ilmeisesti päivän toinen reeni meni ihan nappiin. Joo, mulla ei ollut kauheasti liikkeitä. Ei vaan nuo vähän liikkeitä, mutta kovaa niin kun tueksi tuolle lajireenille. Mut meni helvetin hyvin. Kyllä se aina kamera antaa aina pikku lisäpotkua. Joo. Se yleensä sitten saattaa käydä niinkin päin, että kun löysin kameran päälle, niin kaikki menee paperista. Se on, se voi olla myös siitä. Mutta se menee aika voimamies hommi, se menee aina niin. Kuvaa mulle tuo yksi kivennosto, niin vittu ei varmaan nouse. No. Kyllä. Mun reini oli tosi hyvä ja ihan hauska oli nähdä noita sunkin juttuja, mitä olette Tonin kanssa tuohon sun ohjelmaan laittaneet. Joo, vähän tuosta erilaista tekniikkaa. Tuota niin. Kyllä. Ja mitä oli tuota, niin erittäin semmoinen tervetullut fiilis, kun saapui tänne salille. Että olikin viime viikolla Tampereella tuota, puhettakin Pirkkalasilla käytti, että niin, ei ole iso juttu, kun tulee, että tervehittää ihmisiä. Ei. Täällä suunnilleen kaikki kansareenatkin osaa tervehti toisia. Että se on itselle semmoinen jotenkin tuota, pienestä kaupungista, niin siellä kuitenkin kaikki suunnilleen osaa tervehti. Kyllä, se on jotenkin tärkeä juttu. Että... En tiedä, mulle kanssa on tällä salilla se on onnistunut hienosti, että on luotu semmoinen, että ihmiset tervehtii, niin on se mukava tulla. Et silloin se Jyrillä taisi käydä reena, mutta taisi käydä ilta-aikaa silloin, mutta siellä on se vanhan liiton aamutiimit sinne, jos tulee uusi kaveri ja ei tervehi, niin sitä kerran kehotetaan, että pitäisikö tervehtiä, jos ei tervehtiä, niin se ihan oikeasti hengentää pihalle sieltä. Varmaan ekalla reenillä ei vielä aamutiimiin vissiin pääse, mikä on illalla tutustunut. Iltavuorossa vaan harjoittelemassa. Mutta Jyryllä pitää veivata reeni heti, kun pääsin sinne päin Suomeen käymään. Joo, ehdottomasti vaan käymään. Katsotaan, että no, mopolla niin pakko olla hyvää keliä, niin kyllä. Lähdetään myös vesillä käymään. Joo, ehdottomasti. Mutta ei mitään. Kiitos reeniseurasta, mukava kun kävit. Joo, samoin tseppiä elokuussa, kun oli kisa sitten. Joo. Se oli vaan. Kiitos. Ei mitään. Palataan asiaan näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kyllä. Voimaa on. Jaa, siinkin odottelit kovasti, että pääset tuohon haastatteluun. Nyt jäät kyllä poikki. Joo, se olisi etelän keikka heitetty pari yötä tuossa Helsingissä vähän tuttuja morjastelemassa ja sen sellaista, että ihan mukava välillä käydä, jos että aika harvoin tullut nyt tässä oikein missään käyty, että pari yötä tuossa hotellissa Helsingissä, niin piristin mieltä kummasti, että tuli käyty siinä PTVllä treenailla ja tänään sitten tuossa
tänään sitten tuossa Vertisalilla Colosseumilla ja reenit meni tänään ihan jees. Ainoa, että reenin päälle piti tehdä parikymmentä minuuttia aeropista, mutta tuota niin perkele se unohtui. Se unohtui. Eilen vetäisin tuossa vartin porraskonetta vartin tota cross traineria illalla uin tuossa hotelli uima-altaalla varmaan 150-200 metriä, niin jos laskee 20 minuuttia per päivä aeropista, niin se on vähän tälle, että niin tänään sen nyt pystyy jättää sitten välistä, vaikka nyt oikeasti unohtuikin. Mut joo, on ne nyt tullut aina yleensä kyllä nyt tehty, että vapaa viikolla aamuisin ja työviikolla sitten tota reenin yhteydessä. Joo, kyllä se pikkuhiljaa ruppaa semmonen pieni nälänpoikainen olemaan, että tuossa huomasin tota viime sunnuntaina elin töistä kotiin ja puuttuko mulla yksi ateria sitä matkalta, niin lähin kauppaa, kun menee nälkäisenä haahuilemaan ja ei jos siinä selvät sävelet, niin se meinaa mennä vähän tota niin vähän semmoiseksi nysväämiseksi, että siinäkin pysähyin silloin tuossa Renkomäen apsilla lähin kahtoon, mistä se jotain proteiinit ja mistä hiilarit. Sitten mie menin kävelin jätskihylly ohi ja katsoin sinne lohiloita. Sitten mie niitä ihastelin niitä purkkia, mie katsoin, että no tässä olisi 25 grammaa proteiinia ja on sinne vähän tietysti hiilareitakin, mutta sitten mie mietin, että no jos mie nyt Tonilta kysyisi, että jos mie yhdellä aterilla viikossa voisin tämmöisen lohilon vaikka syö, niin ehkä se olisi voinut sanoakin, että syö, mutta sitten mie on tuota päättänyt, että en perkele ruppee kyselemään. Nyt on 13 viikkoa kisoa, että tässä vaiheessa jos mie ruppee niinku kyselemään ja uikuttamaan, niin se on silloin peliselvä, että on päättänyt, että missä vaiheessa en tuu kyselemään sitä ruoan perää, että tuota niin silleen tehdään niinku valmentaja käskeä ja luotto on kova, että kondiksen päästä, että lähes järjestää se kyllä tuo niin nuo kisailijat aina riipii sinne kondikseen, jos vaan on niinku motivaatio noudattaa niitä ohjeita ja on siinä halua siinä hommassa, että tuota niin sinne Tonille terveys, että sit kun jos rupeen kyselee tuota ruoan perään, niin sit perkele huitaset vitosen lintillä tuolla salilla ohta ja sanot, että nyt opettelehan tuota niin jätkä vähän olemat. Mut näin on päättänyt, että semmoista tilannetta ei tule, että kyllä se sen vaatii, että sinä pysytään siinä ohjelmassa tuota niin jos meinattiin siellä lavalla kondiksessa olla. Ei mitään, tässä ajelemassa Heinolan kohdilla pysähyy ja joo, siinä sitä on taas yksi ateria, vähän tomaattia ja kanariisiä ja Vincero Fanta ostaja. Siinä on kylmän laukku matkassa, missä on tota niin eväkset matkassa. Piiparisen Juholle kiitoksia kylmän laukun lainasta. On palvellut hyvin. Et ihan ok meni tuo reissu, että oli kaikki ruuat tota niin pakkailtu valmiiksi ja se nyt on tuttu puuhaa, kun tuonne työreissulle aina pakkailee nämä eväkset, niin ei tämä nyt ollut sen kummempi keikka, että tuota niin. Mut jos tuonne lähtee ilman eväitä ja on dietit päällä, niin menee kyllä hankalaksi. Hotellilla söin aina, no aamupalat söin kyllä sitä hotellilta, mut siinäkin nyt voin sanoa, että aika tarkkaan osaa silmällä katsoa sen tuota puuron määrän ja sitten niin se 50 grammaa proteiinia ja vähän marjoja ja yksi hedelmä siihen, niin semmoista. Ei mitään, mie tuossa niin syöpä se eväkset ja jatkan kohti Savonlinnaa. Sitten tuossa saatiin tuota tuon Mimmun kanssa vähän noita asioita keskusteltua sille tolalle, että ajelen sitten huomenna tuonne Turkuun ja siinä on pari yötä ja siitä sitten maanantaina hyvillä mielin töihin. Ei mitään, jatketaanpa harjoituksia.